No, kun mä... no mitä sanoa? Ei, mä olen sanomassa, kun meidän kaksi vikaa jaksoa, kiitollisuusjakso ja hyvinvointijakso oli mun mielestä kaksi parhainta, mitä me ollaan tehty. Joo. Ja mun mielestä ne koko ajan vaan paranee ja paranee. Ehdottomasti. Ja niin mä en osaa ehkä valita niiden kahden välillä. Joo. Mutta... mulla on noin, mutta sit mulla on myös, mä tykkäsin silloin, kun me tehtiin meidän sinkkujakso ja parisuhdejakso, niin meillä oli niissä mun mielestä kans hyvää settiä. Joo, se on totta, joo. No, kaikki tällaiset on vaikea valita! Kyllä mä sanoisin, että se kiitollisuus ihan vaan sen takia, että mun mielestä se on niin semmoinen jotenkin tärkeä aihe, mitä nyt mun mielestä tosi moni ihminen ehkä on just unohtanut, että se, me puhuttiin siinä jaksossa semmoinen entitled culture, missä me eletään, että minä, ja että mä haluan tätä lisää, miksi mulle, ja mitä vielä silleen, että tuonanko takaisin siihen kiitollisuuteen, mitä meillä oikeasti on, ja jotenkin sitä... Rauhoituta. Niin, kaikki vois vähän rauhoittua, ei tämä on niin vakavaa, tämä elämä. Ja se vaadi paljon se, että sä oot silleen, että hei, kiitos. Niin. Koska joskus se vaatii tosi paljon. Niin. Niin kuin, et, silloin kun sä oot vihanen jollekin, ja sit me siitä niin kuin, pistä itse kiitollisuuteen semmoiseen zen-moodiin, koska se on niin vaikea tietää, että okei, okay, I shouldn't feel this way. Ja sit, niin kuin, et, sä ymmärrät sen niin kuin, että vaihtaa siihen mindsettiin, ja sä oot niin kuin, tosi kiukkunen, vihanen ja semmoinen, että sä tekee mieli vaan huutaa ja itkeä ja lyödä. Mm. Ja sitten, että sä mennä siitä, että ei, I should be happy and thankful. Joo, just toista. Sulla menee kännykkä rikki ja sä oot ostanut yhteistä, että no, I should be happy. Thank you. Right? Se vaatii tosi paljon, jotkut ihmiset pystyy. Kyllä. Mutta sitäkin me sanottiin siinä jaksossa, että ei se ole mikään, että sä heräät yksi päivää ja nyt sä ajattelet näin. Että... it's a work in progress koko it's ajan. It's a habit. Ja sitten myös se, että sit kun elämä on raskasta, on sulla raskaita aikoja, niin eihän me nyt voida vaatia joltain, että jos sun elämä on ihan niinku, menee niinku, alamäkeen, ja sitten ollaan se, ei, sun pitää olla vaan nyt thankful. Hei, niinku, kiitä tätä. Niin on se totta kai, että se tulee sitten siinä jossain vaiheessa, ja se on tärkeää, että sitten jossain vaiheessa edes herää siihen. Mutta totta kai, jos ei ole työpaikkaa, ei ole asuntoa, että asiat menee tosi huonosti, niin niinku, sun pitää nyt keskittyä siihen selviytymiseen ensin. Mutta siinäkin auttaa se, että sun asenne. Mä en, niinku, totta kai elämän asenne. Ja siinä on myös se, ehkä minkä sä yrität sanoa tuossa, että jokainen me koetaan elämä niinku, subjektiivisesti, ja meidän oma haaste tuntuu meille subjektiivisesti kaikista vaikeammalta, koska mä en pysty... Mun kaverilla on mennyt välyleivon pullistumaan, se ei pysty kävellä kunnolla. I see the pain, but I can't feel it. Tiedätkö, niin kuin, ja varmasti se on paljon vakavampi kuin mitä mä näen siinä. Right? Ja mä en muista sitä koko ajan, että silloin meneillään toi, mutta hän muistaa sen jatkuvasti ja se elää siinä tilanteessa. Se on hänen elämä. Yeah, exactly. Ja toi on ehkä, mikä niinku puuttuu monesti, kun menee neuvoa tai haluaa auttaa nuorempia sisaruksia tai läheisiä kavereita, että hei, mä en elä sen sisällä, mä en näe, miten hän kokee sen. On, joo. Ja sitten päästään taas seuraavaan niin juttuun, se, että ei koskaan mun mielestä, mä oon yrittänyt oppia siihen, että mä voi olettaa, että mä tiedän, että jos mä annan just neuvoa jollekin, mä ei koskaan tiedä, mitä sille ihmiselle on tapahtunut elämässä, mitä se on kokenut, mitä se ei ole kokenut, niin sitten se, että mä joko neuvon tai sitten mä niin oletan jotain hänestä, niin että niin yrittäisi niin neutralisoida sen täysin, mutta se on totta kai vaikeaa, kaikilla meillä on aina ennakkoluuloja, mutta se, että koittaisi edes. Tuohon mä haluan vielä lisää, että meillä on monta minä ja ajatuksia. Meillä on ajatuksia, mitä me kerrotaan ja halutaan kertoa ihmiselle, ajatuksia, mitä me ei haluta kertoa ihmiselle ja sitten niin kuin, mitä on tapahtunut ja mitä niistä asioista mä haluan kertoa toiselle ihmiselle. Ja vaikka sulla on tosi läheinen kaveri, joka kertoo kaikista asioista, sillä on kuitenkin joitain ajatuksia, mitä se ei ikin kerro sulle. Aivan. Ja samoin niin kuin kaikilla meillä, right? Kyllä, ja sitten niin kun yrittää jeesaa jotain, niin voi olla, että joskus se frendi ei kerro just sitä niin kuin oikea palapelin palaa. Yep. Toi. Ja sit niin kuin, sit yritetään vaan väkisi änkeä. Miksi tämä ei niin kuin mene yhteen? Yritetään vähän niin kuin USB, tiedätkö, tikku, kun yrittää. Miksi tämä ei mene? Aivan, joo. Siis, ja sekin on se, että jos et sä itse sisäistä jotain asiaa, niin se ei auta, että joku kertoo sulle miljoona kertaa jostain asiasta. Teen näin tai ajattelen näin. Että sun pitää itse kokea se, sun pitää itse jotenkin herätä siihen. Niin, ja vaikka sanottaisiin kaikki ne oikeat asiat, mutta jos se toinen puoli tai se toinen henkilö ei ole valmis sille informaatiolle, niin eihän se ota sitä vastaan. Sä et voi auttaa, jos kaikki lähtee yleensä siitä itsestään, että haluuks
ja kuinka paljon. Ja se on vaikeet. Ja mä nostan hattua aina kaikille, jotka yrittää, koska se ei ole itsestään selvää. Mutta hyvinvointi on semmoinen asia, mistä puhutte tosi paljon. Ihmissuhteiden hyvinvointi ja ylipäätään se hyvinvointi. Ja se on ehkä myös sellainen aihe, mitä me puhutaan täällä. Ehkä vähän eri sävyyn. Tai silleen, että kiinnitään eri asioihin niin kuin eri tulokulma, mutta kuitenkin siinä on se sama kolmioppi, mikä teillä on niin kuin liikuntaa tai niin kuin kehollinen mielenterveys ja sitten niin kuin spirituaalinen. Ja sitä, se jakson itse asiassa se oli tosi hyvä. Mä kuuntelin sitä. Ja miten te käsittelette sitä aihetta? Annatteko te siinä neuvoita ja kerrotteko te enemmän, niin kuin, miten te saatte voimaa siinä? Niin kuin, nyt mä puhun niin kuin ihmisille, jotka ei kuullut sitä. Niin. Se on mun mielestä tosi hyvä jakso. No siis, kyllähän kaikkihan tietysti, kun me voidaan puhua muiden puolesta, me puhutaan oman kokemuksen perusteella. Totta kai me ollaan luettu asioita ja me ollaan koettu ne hyviksi. Mutta enemmän se lähtee niin kuin mun mielestä just meidän omasta perspektiivistä. Niin. Tai ehkä enemmän silleen, että näistä voi olla apua. Ja toivottavasti on. Mm. Ja, mutta että aina niin, koska meilläkin on eroja, sä teet eri lailla asioita kuin mä teen. Niin. Mutta mä aina kerron, että no tää on mulle toiminut. Mä oon kokenut, että tää on auttanut tässä asiassa. Joku muu voi kokeilla sitä, se toimii niille, ehkä ei. Mutta mut silleen mäkin oon joutunut, mähän kuuntelen paljon informaatiota kaikkialta. Kokeillut vaikka mitä monia asioita. Jotkut on toiminut mulle, jotkut asiat ei ole toiminut mulle. Että sun pitää sen takia mun mielestä hakea sitä informaatiota kaikkialta. Niin, ja sitä mä just sanotaan just, että et kun meillä on niin paljon valinnanvaraa nykyään, mahdollisuuksia, niin sitten, että löydä se sun oma kokeille, niin sitten sä oot aina vaan yhden stepin lähempänä löytääkseen just sitä, mikä sopii sulle.